Olen käyttänyt monenlaisia kirveitä ja silloin siihen muodostui sen pieni tatsi, että mikä niistä on hyvä ja mikä huono. Tämä on tietysti vain mun oma mielipide eikä millään lailla fakta. Mutta se on nyt ihan selvää, että nämä tämmöiset, nämä ei ole kirveet laisinkaan, niille ei oikeastaan tee mitään. Tai sitten tämä tämmöinen Pietarin torilta ostettu, kaunishan se on, mutta ei sillä oikein mitään saa veistettyä tai hakattua. Tässä on semmoinen klassikko Neuvostoliiton aikaa. Täällä on saha sisällä ja kun tää varren irrottaa kokonaan, niin siihen tulee tämmönen lapio. Ei tääkään oikein kirves on, mutta onhan tämmönen lelu. Ja siihen on vielä tämmönen hieno pussi. No sitten, meillähän on näitä pieniä kirveitä. Näistähän sanotaan, että tää on retkikirves. Ja kyllähän tällä jotain tietysti tekee samoin kuin tällä puuvartisella. Mutta mun mielestä nämä on pikkusen liian köykäisiä. Sen takia mä oon niinku itse tykästynyt vähän tähän pitempivartiseen. Esimerkiksi tää vanha Fiskarsi. Tää oli mun suosikki. Ja sitten Grenforsilta tää metsästäjän malli. Tää on toinen mistä mä tykkään. Koska voidaan veistää näin. Ja sitten voidaan kuitenkin hakata pölliäkin palasiksi, silloin se siinä riittää ikään kuin teho. Tähän on ihan itse tehnyt tämmöisen kauluksen, koska tämmöisessä vanhassa kirveessä puuvartisessa niin helposti tulee tämä vaurio tänne tässä pikku Grenforsissa, niin tässähän tämä on jo olemassa. Niin tämmöinen itse askareltiin tähän. Se missä epäonnistuin oli, että vedin tähän petsilakkaa. Tähän nyt on ihan aivan liian liukas ja tää pitää nyt hioa pois, mutta kyllä tästä vielä kirves tulee. Tän hetken suosikkini on vanha Pilnessin kirves. Ollut joku aika sitten tämmönen rupu, romu, mutta nyt on kunnostettu, tehty siihen uusi varsi. En minä, vaan hyvä ystäväni. Ja tässä on nyt sama, mitä noissa muissakin. Pystytään selkeästi veistämään näin, mutta sitten kun tarvitaan voimaa esimerkiksi pöllien hakkaamiseen tai puun poikki katkaisemiseen, niin täällä riittää tätä vipuvartta. Tässä on mielenkiintoinen tuote. Kirveitä pitää aina huoltaa, vähintään terottaa. Myös tätä tämmöistä nykyaikaista kirvestä, sitä pitää terottaa, koska käytössä siihen vähän aina tämä reuna pikkusen pyöristyy tai tulee lommoja. Mutta sitten taas tämmöinen perinnekirves, tämmöinen vanha, niin tämä tarvitsee oikeastaan vielä enemmän huoltoa. Tärkeimmät asiat on se, että tähän varteen, siihen voidaan käyttää vaikka tämmöistä parafiiniöljyä, pyyhitään se. Tuonne se imeytyy näppärästi tuonne sisään. Ja sitten tänne teräosaan, niin sinne voidaan laittaa aseöljyä, jotta se ruoste ei ime sitä. Tällä lailla vaan pensselillä joka puolelle. Ja silloin se pysyy hyvänä. Molemmin puolin tietysti. Annetaan vähän aikaa imeytyä ja pyyhkästään noin ylimääräiset pois. Tää tuppi, eli tää nahkasuojus, sille voidaan laittaa vahaa. Tää on samaa vahaa, mitä me käytetään esimerkiksi nahkahanskojen kyllästämisessä tai vahaamisessa. Niin silloin tähän nahan pintaan, niin se ei ime vettä eikä vety sen takia. No sitten se terottaminen. Se tietysti kannattaisi tehdä aina silloin tällöin. Jos on ihan oikein iso ongelmaa, niin silloin voidaan viilata se suoraksi, mutta muuten viilaa aika lailla myrkkyä tuohon. Silloin esimerkiksi timantti voidaan pyörittää sitä tai pakottaa se näin eteenpäin. Mutta sitten tämmöisen kirveen huolto on älyttömän kätevä tämmöinen hiomakivi. Pikkusen kosteeksi ja sitten tämmöisellä liikkeellä. Koska normaalissa perheessä nyt tänä päivänä ei noita tahkoja ole, niillähän nämä ennen korjattiin. Sen takia tämmöisen pyörivän liikkeelle joko kuivana tai märkänä.
Ja tässä on sitten kaksi puolta esimerkiksi tässä. Tässä on hienompi puoli ja karkeampi puoli, niin sillä se saadaan äärettömän teräväksi. Ei muuta kuin huolettu kirves pakettiin ja ensi kerran reissuun mukaan.